maistuvaa pannukahvia. Ei ole kyllä kultakatriina, on ihan tummaa presidenttiä. Nyt voisi alkaa itse tämä meren tutkinta. Eli hetken kuluttua pinnan alla. Niin, ensimmäinen sukellus on takana, kuten Lärvistä näkyy. Sukelluslasit painaa tämmösen mukavan rannun aina tohon, mut kyllä tuolla on tosi hienoa tuolla Itämeressä silloin, kun se vesi on tuommoista kirkasta. Erittäin värikästä, monenlaista erinäköistä vesikasvia ja levää, jotka muodostaa semmosen Suomen koralliriutan tonne alle. Tämä on ihan käsittämätön paikka tässä Avomeren laidalla. Ei ketään missään. Tuolla on paljon semmoista Itämerta vielä, jollaista se pitäisi olla muuallakin.